Tällainen kuin tämä on sitten. Noin. Tämä on vähän hassusti generoitu. Tämä on tällainen mielenkiintoinen kyllä. Joku tiedätti alueita. Missä se on pyörinyt nyt täällä? Tuossa on, ettei mitään hajua. Söitä pari kaveri sun päälle. Zombit niska. No niin, sieltä tulee ensimmäinen sakri. Mä en tää spam. Se on mahdollista. Ei nyt hyvää päivää. Mulla on aika usko loppuun kohtaan koska. Ai. Missä ne strongholdit sitten on? Kauempana. Mitä vittua. Kyllä perästyttää. Hii. Sopuu. Tiedätkö missään kotiin? Ei. Ei nyt hyvää päivää. Miksi et pääse takaisin? Olisiko se maailma saattu tulkia ensin? No, me yritin. Yritin. Se hokki meni vähän huonosti. Ei nyt tuo onnistuu täällä. Mä en pääs syttynyt palaamaan puutossa. Tää on se, mistä mä tulin. Ai joo. Se on torch. Tää on se, mikä näkyy siellä. Niin joo, tää on se paikka. Alussa. Kyllä. Menit sitten se. Täälläkin oli niinku joku toinen reitti. Oliko toi äsken, minkä me saan nyt merkattua, vai oliko se tähän? Ei, tää oli umpikuja. Tää on tutkittu. Tää on, tulee tähän. Tästä tuli tää alakerta, missä oli creeperi. Käydäs tutkii alakerta. Siinä on muutos alakerta. Näitä me ei tarvita, kyllä. Miten se osuu? Ja mitä sä teet? Mistä sä tulit? Se olisi. Mitä?
Mitä? Hit detection. Joo. Luppasko tää sinne? Luppas. Sen palaksi. Palaa joku. Jaa. Miks se nyt sytty? Mitä me tein? Ehkä ei anneta paljon sen polttoon, kukaan. Joo, ei. Ai niin, kun nämä on 1,5 kertaa. Niin. Mitäs tuolla alla käydä? Siellä oli se skeleton. Siinähän se. Just keeps going. Jep. Sitten me tultiin tänne. Sitten me tultiin sotaan. Kaappi.